Tervetuloa katsomaan Speed Build-videota täällä Jonna ja Mika. Joo, tosiaan tämä on mun tekemä Speed Build, mutta Mika on tässä nyt äänimiehenä, paitsi että eihän mä nyt tarvis sua tähän, koska mä laitoin... Periaatteessa sä et mua tarvis nyt tähän jo tällä kertaa. Joo, mulla oli äänitysongelmia äsken jo. Tai siis on ollut koko tämän ajan, kunnes mä tajusin, että hei, tai siis Mika ajattelin, että mä voisin äänittää täällä mun koneella itse tätä ääntä, kun mulla on toinen läppäri, jossa toimii äänet. Ja tässä ei toimi, millä mä pelaan sen syy. Joo. Mutta tosiaan, tää on siis mun tämmönen remake yhdestä mun Sims 2:n talosta. Ja... Mä ajattelin, että mä voisin tehdä sen Sims 4:een, koska mä tykkäsin siitä tosi paljon. Ja mulla lukeekin tuolla yläkulmassa, että my dream house. En mä kyllä tiedä, onks tää enää ehkä ihan mun dream house, mutta mä oon semmonen, että kun mä rakennan jotain hienoa Simsia, niin mä sanon, että okei, tää on mun unelmatalo, jos se onnistuu tosi hyvin. Mä oon jokainen on aina mun dream house. No niin. Miksi se olisi? Niin, mutta tämä Sims 4:n versio mun tästä ei ehkä ole ihan mun dream house. Se mun Sims 2:n versio voisi kyllä olla vielä, koska mulla on niin paljon kaikkea custom contenttia siinä, että se oli upeaa. Se oli kyllä ihan tajuttoman upea. Sitten tietysti nuo maisemat oli vähän eri. Jep, no ne maisemat... Korkeusvaihteluita aika paljon ja kaikkea muuta kivaa. Niin. Joo, mä lähettelin Mikalle joku 1 000 000 kuvaa siitä Sims 2:n versiosta. Kyllä. Jep. Että Mika on tää on Mikalle tuttu. Tuttu talo. Ja joo, mä voisin kertoa nyt vähän siitä, että ketä täällä asui ja jotain. En mä tiedä, onko mun mitään kanssa sanottavaa itse rakennuksesta. Te näette niin kuin tässä videolla, että kaikki mitä tässä tapahtuu. Mut joo, tässä asuu mun lapsi, jonka nimi oli Artemis. Ja mä olin tosiaan siis tehnyt meidät kaikki mun kaverit Simsiin. Ja sitten mä Ja itsesi ja kaikki moneen kertaan. Jep. Niin mun lapsi Artemis asui täällä sen brittiläisen miehensä kanssa, jonka nimi oli joku Calhoun Blackwood. Niin mä laitoinkin tämän... Tämä on nimeksi Blackwood Country House tai joku tämmöinen. Ja joo, sitten ne sai 2 lasta. Ne oli 2. Niiden nimet oli... Ai, se pojan nimi oli Eldrin. Aha, niin. Joo, siitä se tuli se mun tyypin nimi, koska Eldrin oli niin komea mies. Juu, no se on kyllä komea tuossa toisessa kisassa. Ja sitten sen tytön nimi oli joku Dennis tai joku tämmönen. Mä en tiedä, miten se sanotaan, mutta se kirjoitetaan joku Daenys. Tiedätkö, miten se sanotaan? Ei ole kyllä tuttuun kuulonen nimi sillä paha. No mä ajattelin, että mä haluaisin vähän samantyyppisen kuin se Daenerys. Mutta siis en mä halua, että se on Daenerys, mutta se oli kaunis nimi mun mielestä. Niin mä ajattelin, että se on... Dennis tai joku. No, sanoisin, että varmaan jotenkin noin se lausutaan. Että... Dennis. Ehkä se Dennis. Voisi olla vähän silleen... Se on varmaan joku versio Dennis. Niin kuin, jep. Vähän sama. Mutta joo. Joo, tässä mä teen tätä. Mikä tää? Ruokasali. Vois mennä. Joo. Ei tää ole ruokasali, koska tässä on vähän kaikki. Tää on niinku semmoinen yleistila. Oleskelutila ehkä. Niin, oleskelutila. Mm. Yleistila. Mä en oikein sanonut tästä niin hienoa, kun se oli mulla siinä Sims 2, koska mulla oli niin siisti. Noi 2 mattoa on custom contenttia, koska mä vihaan näitä Sims 4:n mattoja, niin sitten mä yksi päivä olin silleen, että okei, mä lataan sitten hirveästi kaikkea itämaisia mattoja, koska mun ärsyttää, kun Sims 4:ssä se ei oikein ole. Tai no, mikä se on se, mitä sä sanoit, se rullamatta on.
Niin, siinä on se kurttuneen. Kurttumattu. Kurttuneen likainen joku. Mm. En tiedä, kenen idea sekin ollut laittaa tähän, mutta... Joo, se on tosi rumaa mun mielestä. No. Mm. Mä oon silti käyttänyt sitä, koska mä ajattelin, että se on ainoa semmoinen itämaisen näköinen. Niin sit mä aina silleen, mä yritän kuvitella, että se on joku toinen. Mutta mä käytän sitä siinä. Mä oon silleen, että okei, tää ei oo tää, mutta tää nyt on taiku hienompi, mutta mun on pakko laittaa tää. Joo. Tuossa mä nyt teen, mikäkään toi ois? Se oli niinku, se oli mulla Sims 2 semmonen niinku, vähän niinku pyhäkkö. Mm. Et mulla oli siellä joku semmonen rukoilupaikka. Ah, vaikka, no, tuo. Joo, vaikka, se on vaikka kyllä. Joo. En oo kauhean silleen hengellinen tai uskonnollinen tai niin Mutta se oli mun mielestä tosi söpö, kun mä olin ladannut jonkun ihmeen tämmönen shrine-jutun. Niin mä laitan sen sinne. Joo. Tässä mä tää on se, mitä Tuulia puhutte. Kyllä, peittää sille, se joo. Mm, tulee on toi ihan fiksu, mutta siihen tulee vaan aika paljon. Että mm. Silleen, että jossakin vaiheessa saattaa tuntua, että se on vähän liian täys. Jep. Mä olisi ihan kiva, jos olisi semmosia. Hetkinen, mun täytyy yskästä. Mm. Mulla on kutittaa kurkku, kun mä puhun niin paljon. Mä olin joskus vahtimassa mun serkun lapsia. Ja sitten Tuulia oli siellä mukaan. Ollaanko kerrottu sulle, mikä siitä? Mä en ole ihan varma. Vähän riippuu, miten tää jatkuu täältä. No, tää vaan jatkuu silleen, että mun piti lukea iltasatua. Niin sitten mun kurkku kuivasi niin paljon, että mä vaan yskin se koko iltasadun ajan. Niin se oli ihan kauheeta. Siis mulla vaan vuoti silmät. Ja mä olin vaan silleen, että mä yritän vaan pitää mun yskää. Se on mä ihan kutitti niin paljon. Oh. Ja sitten mä vaan silleen, niin kuin, mä vaan yritin lukea. Sitten se lapsi oli silleen, että mikä sulla on? mä yritän lukea, että sieltä sattuu. Sitten mä vaan tyyli itken melkein siinä, kun kutittaa mikä niin paljon. Mikä sua vaivaa? Mun joo, ihania lapsia. Joo, se oli surullinen tarina. Joo, varmaan varmaa oli. Tää on mun lempikohta ehkä tästä talosta toi tommonen... Joo, toi piha-alue, se on tosi kiva. Niin. Tuo lattia juttu on hieno, toi tommonen kompassi. Mm. Joo. Se oli ehkä on semmonen, mitä mä halusin, mutta koska mulla oli Sims 2, mulla oli semmonen tosi hieno, semmonen ehkä kivistä tehty semmonen niinku ton tapainen juttu. Ahaa, niin se oli niin upea, niin mulla ei pakko laittaa jotain edes, että se olisi vähän edes samanlainen. Kyllä. Niin mä mulla on niinku pätkiä tässä aika paljon, että mä rakensin tätä varmaan 2 päivänä, vai kauankaan mulla meni tähän. Ja sitten mä niinku piin taukoa aika paljon, niin sitten mä unohin, niistä mulla kävi kanssa sille, että mä unohin kuvaa välillä. Niin, että mä olin jo tehnyt niin kuin, ihan hirveästi kaikkea. Mä olin silleen, että ei hittoa, että mä en ole vaihtanut sitä nappia. No, näin voi käyttää sen läpi, mitä sitten oot kasannut siinä välissä. Niin, sitä varten on hyvä tehdä tämmöisiä pieniä kuvauksia. Jep. Muistatko, onko tässä jotain erityistä, mikä puuttuu? No, mulla on oikeastaan vaan se yläkerran toinen makuuhuone, mitä mä en kuvannut ollenkaan. Koska mä en muistanut. Ja sit mulla kans kävi hirveästi kaikkea semmoista, että mulla katosi jotain asioita, kun mä niinku suljin tän välillä. Ah. Ja sitten mä jouduin laittaa niitä uudelleen sinne. Hmm. Et esim. Nyt tossa näkyikin jo vähän aikaa sitten, että siinä oli kadonnut nää terrainpaintit. Niin joo, mä ihmettelinkin sitä. Joo, sitten mä jossain vaiheessa maalasin ne uudelleen siihen. Ja mä ajattelin vaan, että se on joku, niin kun vaihtaa kerrosta, niin että se jotenkin klitsasi vaan pois näkyvistä, mutta se vissiin poisti. Joo, mä jouduin maalaan ne kaikki uudelleen. Outo. Jep. En mä tiedä sitten, mikä se homma oli, mutta... Mm-hmm.
Onneksi nyt ei ole mikään ihan hirveän iso. Että... Niin, ei koko ei, rakennus kadonnut yhtäkkiä niin, jonnekin. Yhtäkkiä koko kerros häviää tai jotain. Ei mulla varmaan siitä perheestäkään oikein mitään muuta kerrottavaa, koska mä en tainnut pelaa niillä kauheasti. Koska mä oon enemmän just semmonen, että mä rakennan asioita, sit mä vähän aikaa pelaan jollain perheellä, ja sit mä seudun seuraavat, mä rakennan sit seuraavaa, sit mä vähän aikaa niin kuin kehitän jotain ees tarinaa siihen. Taas uuden unelmatalon sitten. Niin, taas uusi unelmatalo. Ja monesti ne on sun unista tai jostain vastaavista. Jotain niin kuin inspiraatiot saa niistä. Näköjään vaihtui sisustuskin pari kertaa tuossa jo välille. No, kyllä sitä nyt täällä vähän kokeillaan, että mikä sopii parhaiten. Totta kai, pitää löytää se oikea fiilis. Niinpä. Joo, mä vaihdan sieltä ton takkavaihto ainakin takka. Oli. Joo, ja sitten mä vaihdan tuohon ikkunan, toi oli paljon parempi. Joo, oli kyllä. Joo, sitten mulla oli vähän ongelmia tämän yläkerran käytävän kanssa. Joo, toi katto tulee vähän hassusti sieltä läpi ainakin. Joo, sitten mä jossain vaiheessa, mä kai korjasin sen ihan silleen, että se toimii. Okei. Okay. Muistaakseni. No se selvii. En sua muista. Ei se ehkä selvii edes. Tämä jää mysteeriksi. Oho. Ai niin joo, vähän koodia käyttöön silleen. Vähän koodia, että mä saan vähän hienommat maalaustarvikkeet. Ui vitsi, ne on kyllä hienoja. Joo, toi yläkerran toi tää floor plan, mikä tää on suomeksi? Pohja. Pohja. Niin, se on vähän erilainen kuin se oli mulla Sims 2, koska noi portaat. Koska niin joo, Sims 2 mulla oli siinä kierreportaat. Joo, ja tässä ehkä tavallaan pystyisi, jos niitä kääntäisi enemmän, niin saattaisi saada vähän tavallaan kierreportaat, mutta se on... No, siis joo, niistä on semmoiset kulmikkaat. Niin, se just, että ei tule pyöreitä mitenkään, mutta jonkunlaiset tavallaan tulisi, mutta jep. Ei ne ole niin kivan näköiset. No kyllähän mä käänsin niitä, että ei ne nyt mene ihan suoraan, mutta niin. Siltikin ne vie niin tosi paljon tilaa, jos vertaa siihen Sims 2 kierreportaisiin. Mhm. Niin mun piti muuttaa tästä tosi paljon. Kyllä. Sen takia. Ja se ei tosiaankaan myöskään näytä ehkä kauhean hyvältä ne portaat tuolla alakerrassa, kun ne tulee aika pitkälle sinne. Niin kuin. Joo, ne vähän niin kuin esti sitä kulkua tavallaan niin. Siellä, mutta... Ah, huomasit tuon kisson, minkä mä laitan tämän peen. Joo. Se on niin sepä. Kurkkii sieltä lampun takaa. Ah, nyt mä tulin tänne. Laittaa vähän kurpitsoja. Vähän, joo, mulla oli Sims 2 kurpitsoja kanssa siinä, niin mun oli pakko laittaa. Joo, massiivisia. Joo, mä halusin vähän eri kokoisia. Voittanut vähän kurpitsan kasvatuskilpailua. Olisi voinut tehdä semmoisen jättimäisen kurpitsaa, että niin, osallistui kurpitsan kasvatuskilpailuihin. Joku pokaali siihen viereen. Oh, joo, sitten semmoisen niin kuin pedastaalille. Niin just semmoinen, joo. Oi vitsi, miksi mä keksin nyt tota aikaisemmin? No vielähän sitä ehti. En mä enää jaksa alkaa muuttaa, koska mä laitan toi jo galleriaankin. No joo. Sieltähän se voi sitten kaikki ladata. Kaikki voi ladata sieltä. Tätä ei voi varmaan kauhean hyvin pelaa, koska mä en usko, että toi silta toimii. Niin joo. Niin aivan. Niin sä oot senkin vaihtanut muuten toiseen välillä. Joo, mä vaihdan. Mulla oli tossa alussa, mä en tiedä huomasit sä, että mulla oli sikana tavaraa tossa. Tosi puuinen, joo. Mulla oli tosi paljon niinku tavaraa tässä edustalla, just missä nyt ollaan. Joo, kyllä. Niin mä olin käynyt tuosta keräämässä tuolta Debugista vähän tavaraa. mä olin käynyt siellä niinku keräämään kunnolla, jos niinku kaikkea. Kyllä, kyllä. Niin noi on noi aitakin, noi kaikki aidat on itse asiassa. Debug-aitoja. No mä katoinkin, että noi näyttää jotenkin vähän paremmalta kuin mitä on siinä. Niin. Tuo porttikin on tosi kiva, mikä tuossa on. Joo. Ja niin, koska ei ollut oikein mitään siistiä aitaa, mikä olisi sopinut ehkä siihen, että mitä mulla olisi ihmiskakkosessa, niin sitten mä kävin vähän hakemaan niitä. Tässä ne aidat on jotenkin hirveän
ne on jotenkin vähän liian isoja tavallaan. Semmoisia paksuja ja kömpelöitä, paitsi sitten se metallireita, joka on ihan semmoinen snadi. Niin, kaikki on tässä Simpsonissa vähän paksuja kömpelöä. On, se on ihan totta. Just niin kuin mä katsoin tänäänkin jotain Sims-rakennusvideoa, niin siinä kanssa se kävi läpi jotain, oliko sitä custom content juttu, ja sitten se puhui siinä, että kun Sims-nelosessa on kaikki vähän semmosia niinku, niinku just paksua ja semmoista niinku cartoon niinku juttua, jep, että niinku just semmoista, isoa joo. Ja niinku noi kynttiläjalatkin, ne on niin paksut. Niin, niin jo. Niinku kaikki vähän hirveästi tilaa. Se on vähän niinku se. Jep. Ja mä ärsytän sen, niinku, että jos isontaa jotain, niin sit siitä tulee tosi, tosi, tosi iso. Niin. Silleen niinku jo jos, iso. Niin. Ja sit jos se on pieni, tai sitä ei isona, niin sit se on vaan niinku liian miniskidi. Ei oo mitään sellaista sopivaa. Oh. Joissakin esineissä se K-muuttaminen on silleen, että se pomppi ihan hirveästi. Mm. Et se on ensin ihan pieni, sit sä yhden kerran kasvatat sitä, niin sit tulee ihan jättimään. Niinpä. Toisinpäin, et se on niinku... Mm. Ja sit joissakin esineissä se on tosi semmonen hyvä, että sen pystyy niinku tosi tarkasti säätämään, mutta... Niinpä. Ja sitten niinku just jotain, semmosia kaappeja, mitkä on tosi pieniä. Mm. Niin sitten kun sä isonnat, niin niistä tulee niinku tyyliin isompi kuin toi talo. Jep. Niistä on silleen, että miksi? Miksi ei voi niinku olla sopiva kokoni? Niin, mikä logiikka sinä oikein? No niinpä. Joo, sitten mä päädyin laittaa tähän just. Niin, mä laitoin vähän tuosta koristusta. Toi on siisti. Jep. Mä olin ladannut sen Romantic Garden Packin. Okei. Joo. Se toi vähän näyttikin. Mä ajattelin, että kyllä täällä pitää olla niitä asioita, mitä siinä on siinä päkissä. Vaikka ei siinä monta asiaa sinänsä tullut, mutta... No ei niin, mutta mä käytin varmaan melkein kaikkea, koska siinä on ihan niin noi kukat. Joo. Ja mä ärsytin se, että niinku, muissa ei oikein ole niinku, niin hienoja kukkia. Ainakaan mun mielestä. Aika harvassa oli puutarhaan kyllä mitään. Niin, ja mä vaan niinku rakastuin niihin kukkiin, mulla oli vaan pakko lataa sen. Mä laitoin just tohon puun juurella tosi paljon. Nyt on tätä. Tää on niinku... Perunakellari. Enpä, sitä ei oo perunakellari, vaan tää on semmosen... Hobittimökki. Ei! Tää on niiden semmosen ystäväjäniksen nimeltä Patrick. Ja sen koti. Ui, miten sepä. Niin. Tosiaan. Toi on hyvä, toi katto. Joo, se on niinku tommonen niinku kumpuu juttu. Jep. Mä tämmönen kupruu maassa. Ja sit se Patrick asuu siellä. Se on niin suloinen. Näkyykö se tässä videolla? Ei, koska sitä ei ole Sims 4:ssa, vaan se oli mulla Sims 2:ssa, kun se oli, mä olin laidannut sen jäniksen jostain, se oli niin sepä. Sitten vähän valoja valaisemaan tietäsi taloon. Tykkään tosta sillasta. Se on vähän niin kuin semmoinen melkein niin kuin roomalainen. Jep. Mäkin tykkään, että mä halusinkin vähän semmoinen niin kuin kivinen, mutta vähän semmoinen rappiollinen silta tai rappeutunut. Mm. Niin, no se on se rappioromantiikka on kyllä. Mä rakastan rappioromantiikkaa. Se on ihan parasta. Tässä on enää joku parisen minuuttia aikaa. Kohta valmista. Tämä meni niin nopeasti. Tämä menee, vaikka tämä oli yli 20 minuuttinen. Niin, mä ajattelin, että en mä voi ikinä puhua tai 20 minuuttia putkeen. No siis fyysisesti en varmaan pystykään, koska mä meinaan tukehtua tähän puhumiseen. Niin. Ai niin, nyt mä vielä siirrän seinää ja koko taloa vähän. Aika riskaabelia tässä lopussa. Onhan se tälleen loppuun, mutta se joutuu vähän vaihtaa sisustusta, mutta... Joo, mä tajusin siinä, että hetkinen, että nyt ei ole mittasuhteet ihan samat, mitä mä olin aikaisemmin tehnyt, että mun täytyy nyt muuttaa se vielä. Joo. Ja tässä vaiheessa mut katosi aika paljon asioita. Esim. Hetkinen, ei portaat kadonnutkaan. Ne katoo
Mun mielestä jossain vaiheessa. Portaatkin katoa. Joo, mä piti laittaa ne uudelleen. Ai niin, että mä laitan tota jalokiviä. Mut mä Joo. vaihan ne pois. Arvaa, mitä mä laitan tilalle. Mä en kyllä nyt osaa arvata jonkun viinipullo tai jonkun Mä laitoin kannuli. likööripulloja. No, melkein. Stunnet mut niin hyvin. Vaikka mä vihaan Aika likööriä. Ihmeellistä, niin se justiin sitä mä justiin, että miksi se likööri? No No, kun mutta ei... jos ei parempaa pulloa on, niin No totta ei kai. ollut parempaa pulloa. Ui, toi on se pähylly. Joo, mä ajattelen, että ehkä on toi parempi. Oh, nyt päästään loppuun. Oh, Kiitos videosta yeah. ja oli hauskaa. Oli Moi! hauskaa. Moi moi.